Terve, kaverit! Se on lauantai-aamu ja ensimmäinen lomapäivä eilen alkoi 3 viikon kesäloma. Ai että, mitähän kaikkea sitä keksis tekemistä. Varmaan kaikkea siistiä. Tänään mennään katsomaan Abraham Lincoln Vampire Hunter-elokuva. Mielenkiintoista. Trailereista päätellen erittäin maukasta viihdettä, päitä lentelee ja näin edespäin. Eilinen meni ihan niisesti, lähdettiin puolinpäin töistä. Aloin sitten väsäileen pitkästä aikaa noita hamahelmitaidetta. On ollut järjettömän pitkä tauko siinä. Mutta eilen tuli vähän inspistä taas jostain syystä. Vääntelin siinä sitten tosiaan muutama Mega Man 5:sta tutun Robotmasterin. Mä oon noita väännellyt 4:een asti jo. Ja kaikkia. Tänne jos nyt sais tuon 5:n valmiiksi, tässä kesäloman aikana vois tehdä vaikka 6:senkin ja aloitella 7:aa. Se on mielenkiintoinen projekti, koska siinä noin spritet on 16-bittisiä, niin ne on varmaan pikkusen isompi ja hienompi tehdä. Totta noin. Yksi projekti, mitä pitäis kans kesälomalla sählätä, on tämmöinen, onko kenellekään tuttu, Raspberry Pi. Every time. A small computer. Das is the computer. Siinä on kaikki, mitä pieni mies voi tarvita tietokoneeltaansa. Tyhjää. Komposiittilähtö. 3,5 mm stereo Bluetooth-lähtö. 2 USB-paikkaa. Näppäimistölle ja hiirelle. Ja netti. Und HDMI. Televisorin saa siitä. HDMI. Ja sitten tuolla on SD-korttipaikka, mihin laitetaan joku operating system. Ajattelin käyttää Linux Gentoota. Täytyy vaan internetsistä lueskella nuo ohjeistukset, kuinka se tähän asennetaan. Eilen sain tosiaan tähän näppikseen hiirehommattua ja sen kortin ja poverin. Tää on ollut mulla aika pitkä ja tää vehje, mutta en oo sanonut aikaiseksi, mutta nyt on hyvä aika ruveta sähläämään lomalla sitten tämän kanssa ja saada jotain aikaiseksi tämän kanssa. Mä rakensin sille itse tämmösen jännän kotelonkin. Sahailin vaan kulmia auki, että pääsee nuo kaikki kaapelit törkkimään sisään. Se aika hyvin mahtui tänne. Tää oli niinku jämpti sivuttaissuunnassa, mutta sit pituudesta on pidempi kuin tuo kortti, mutta se pysyy täällä aika hyvin paikoillaan, kun sen tänne lukitte. Ei tarvi edes mitenkään liimata tai laittaa sitä kiinni tähän koteloon. Tolle on netissä jotain third partin vääntämiä koteloita, mutta ne maksaa yli $40 enemmän kuin toi vitu vehje. En homma. Virtansa se saa tosiaan micro USB laturilla. 700 mAh riittää. Minä ostin tonnin. Ei täällä paljon isompia saadakaan. Alvimman mahdollisen hiirinäppäimistöpaketin. Maksu 20. Eihän siihen paljon se erikoisempaa tarvi. Ajattelin tehdä sitten vaan semmoisen jännän nettailukoneen. Ei tarvitse pitää tätä isoa myllyä päällä, joka vie vitun paljon virtaa. Tuo ei paljon virtasia vie. Sitten mä sain tämmösen siistin asian eilen. En mä tiedä, onko sitä siistiä. Mä oon avannut tätä vielä.
semmonen Jesse Boe kertoi mulle internetissä sijaitsevasta kaupasta, missä saattaa laittaa omia kuvia paitoihin ja tilata. Niin. Mäpäs sitten halusin testata heti, koska mä tätä sieltä aivan saattaa siistiä paitaa sitten, kun saa ihan itse kuvan päättää, niin katsotaas miltä se nyt näyttää. Mä tilasin tämän näköisen paidan. Wow, man. Aika pähee. Tälle tuli hintaa 25 euroa posteinen. Shit. On meinaa sitten pikkasen näheä tuo kuva tuossa. Pikkasen näheä. On detailia. Perkele. Ei pahraa, ei. Täytyy tilata meinaa sieltä lisää paitoja, kunhan vaan vanhat menee huonoksi. Sieltä saa kyllä näköjään näheet settiin. Tää lähtee tänään päälle. Kiitoksia vain Jesselle todellakin tuosta hienosta informatiosta. Joo. Ensi viikko on aika täyteläistä, se on ihan hyvä tällä lomalla. Maanantaina pitäisi vielä auto katsastukseen. Tiistaina on kissan kassien leikkaus. Keskiviikkona pitäisi tulla kaverin mukaan vähän spelaileen Resident Evil 2, joka on kestänyt projekti aika pitkään. Ja torstaina sitten mahdollisesti pitäisi ollaan kaverin kanssa suunniteltu Tampereelta hakevamme. Siellä on semmonen todella iso pizza, 70 senttiä halkasijaltaan. Tampere-steinin isoin mielestäni. Me ollaan suunniteltu, että me haetaan semmonen ja nautiskellaan se pokeen. Siinä muutaman ylppösen kerran. Mä ajattelin, että sen voi siirtää torstaille. Se alun perin piti olla maanantain systeemitä, mutta jos nyt ei, kun tänään mennään sinne leffaan ja käydään samalla syömässä tuolla Tampere-Steinillä jossain. Ettei sitä nyt joka päivä nautita jotain semmosia. Perjantai onkin sitten, silloin ei ole mitään suunnitelmia vielä. Kai sitä jotain keksii. Sitten on vielä kaksi täydellistä viikkoa. Joo, hei. Mä ajattelin vielä tähän loppuun. Näytetään mitä mä oikein eilen sain aikaiseksi? Das ist Grüstermann. Varmaan ne tietävätkin, jotka ovat paljon belanneet. And das ist der Gravitimann. Very nice, ja? Das ist den Charlesmann. Ja viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä. Fuck! Stoneman! Kai se Stoneman oli. Se on niin hienoa. Siinä oli noin 4. Vielä pitäis 4 saada valmiiksi. Ja biikki. Mä teen aina kaikki uudet dudesit, jotka esiintyy sarjassa. Sama setti. Ei käy tässä tän enempää. Ei kyllä vielä jotain. Ajattelin ruveta harkitsemaan tässä loman aikana vielä semmoistakin projektia kuin Hardware modaisin mun Mega Drive 2. Koska mä en jaksa ostaa Genesistä ja mulla olisi pari helvetin hienoa peliä, jotka on vain ainoastaan Genesikselle julkaistuja. Niin mun pitäisi kyllä Hardware modaa toi vehe. Täytyy ottaa netistä selvää kuvia ja komponentteja, mitä se vaatii, ja mahdollisesti sekin hoitaa loman alla pois, kun on niin paljon aikaa. Thank you for watching, dudes. See you next time.